kalastuskauppa.com on kalastuksen ja metsästyksen erikoisliike. Tarjoamme asiakkaillemme kaikenlaisille eränkävijöille asiantuntevaa palvelua kalastuksen sekä metsästyksen eri aloilta. Meiltä löytyy kaikki kalannarrauksessa tarvittavat tuotteet keloista vapoihin ja jalkineista vaatteisiin, myös talvikäyttöön. Liikkeessämme Kokkolassa on hyllyt pullollaan markkinoiden parhaita tuotteita. Esimerkiksi perhokalastukseen löytyy Loop Guideline ja viehekalastukseen toimivat vehkeet vaapuista jikeihin. Helppokäyttöinen verkkokauppamme palvelee erityisesti kalastuksen ystäviä monipuolisine tuote- ja merkkivalikoimineen. Tutustu ajankohtaiseen tarjontaamme osoitteessa kalastuskauppa.com tai tule liikkeeseemme Kahvitie 13. Kalastuskauppa.com. Oikeat eväät kalastukseen ja metsästykseen.